Tervetuloa Menestystä etsimään. Mä oon Antti Pietilä ja tänään puhutaan siitä, kuinka perustaja joutuu käärimään hihat ja lähtemään myyntihommiin menestystä hakemaan. Mulla on vieraana Click to Contract pilviohjelmistoyrityksen perustaja Jaakko Ranta, joka käynnisti tämmöisen huippumyyjäksi 100 päivässä haasteen, kun joutui juristina opettelemaan myynnin saloja. Ja tervetuloa showhun, Jaakko. Kiitos, aivan mahtavaa olla täällä. Ja nykyisin pidän sanon aina, että on ilo puhua myynnistä. Hei, mennään ensiksi pikkasen Click to Contractiin, että porukka saa kiinni keissistä. Te olette siis startuppi, muutaman vuoden ikäinen jo, muutama rahoituskierroskin takana ja jo 10 maahan asti päässyt, siis puhutaan myynnin työkalusta, joka auttaa myyntiä, voisiko sanoa, niin, no selitä siinä. Niin, no siis Click to Contract yhdistää tarjouksen, sopimuksen, sähköisen allekirjoituksen, tarjousten seurannan ja semmoiseksi palikaksi, joka täydentää se, mitä myyntiputkesta ikään kuin kauppojen kotiutusvaiheessa puuttuu CRM:ssä. Meidän asiakkaat on just jo myyntitiimejä, jotka käyttää jotain CRM, Pipedrive, HubSpottia vastaavaa. Ja sitten me tuodaan siihen kotiutusvaiheeseen se, mikä sieltä muuten puuttuu. Monista näkökulmista, no erilaisia parhaita käytäntöjä, monista näkökulmista yhdistettynä. Mennään vähän taaksepäin. Sä oot juristi, miten sä päädyit tähän? Miten sä päädyit startuppiin perustamaan ja vielä myyntistartuppiin? Ei varmaan ollut ihan niin kuin... Se oli vähän ehkä toinen ajatus lähtiessä. Niin kuin usein on, niin se idea sitten kehittyy siinä, että et varmaan ajatellut, että sun pitäisi niin kuin huippumyyjäksi kehittyä. Niin, no siis sillä tavalla mä oon aina tykännyt myyjien ja myynnin kanssa toimia, että mä oon ollut hyvin niin kuin kaupallinen juristi ja mä en ole koskaan ollut semmoinen juristi, joka on käräjäoikeudesta tai riitelemästä tai muuta, vaan on etsitty niitä ratkaisuja, että miten tehdään kauppoja, miten voidaan asioita niin kuin yhdistää. Mutta tosiaan silloin mä ennen Click to Contractia, mä itse asiassa kävin kaikennäköisessä Legal Tech Hackathonissa, Saksan ensimmäisessä mä oon käynyt ja Sveitsin ensimmäisessä. Joo. Ja mä oon ollut UK:ssa. Ja tällä tavalla, niin kuin, että mihin tämä maailma menee, koska mä oon kiinnostunut aina niin kuin uusista asioista ja mihin tämä maailma menee. Ja oikeastaan se rupesi olemaan tämmöisiä juttuja, että puhutaan paljon sitä älysopimuksista ja kaikkea, kuinka algoritmit toteuttaa ja on blockchainia ja kaiken näköistä. Mutta sitten se todellisuus, missä me edetään, on, että nyt sitten printataan paperia ja kirjoitetaan sinne mustekylällä. Tämä ei ole niin kuin yhdistettävissä. Ja sitten mulla on tietysti omat kokemukset, vaikka nykyisen accountantin lakiasian päällikkönä tai muuta, että niin kuin millaista se on, kun on paljon sopimuksia ja paljon myyjiä ja mitä tiedetään. Että tavallaan mä lähdin niin kuin tekemään sitä, että miten me saadaan tämä myynnin sopimukset sähköiseen muotoon, semmoiseen muotoon, että sitä dataa voi murskata, mitä siellä on. Ja sitä kautta. Ja sitten itse asiassa ihan alusta lähtien sillä tavalla tämä ei ole se asia ei ole matkalla muuttunut. Että ihan alusta lähtien niin semmoinen johtotähti oli, että jos sä meinaat saada aikaiseksi semmoisen ratkaisun, jota käytetään arkipäivässä, niin sun pitää tehdä se sille myyjälle, joka on se todellinen käyttäjä. Että silloin kun vaikka myydään softaa. Toki se on tärkeä rooli sillä jolla juristilla, joka on ehkä miettinyt yleisiä sopimusehtoja. Mutta se arkipäivässä se on se myyjä, joka tekee siellä niitä asioita. Sen pitää helpottaa sen myyjän duunia. Jos se helpottaa sen myyjän duunia, niin sitten me saadaan dataa, joka helpottaa myyntijohtajan duunia. Sitten me saadaan volyymi, joka helpottaa sen, tai sanotaan ohjattava prosessi, jonne juristi voi laatia parempia ehtoja. Niin, niin. Mutta jos meillä ei ole sitä prosessia, jos meillä se pumppu laula, niin juristi voi kyllä tehdä uusia ehtoja, mutta siellä on joka jätkällä omat sopimuspohjat ja se, niin kuin hirveä show saada niitä tavallaan
paranneltu, ainakaan pienten parannusten taktiikka ei silloin enää onnistu niin, vaan. Just näin, eli nyt meillä on ratkaisu, joka auttaa myyntiä. Ja se on ihan puhtaasti niin kuin myynnin näkökulmasta ja itse asiassa tämmöisen modernin myynnin näkökulmasta, missä hyödytetään teknologioita, niin sellaisen näkökulmasta rakennettu. Joo. Mut siellä, ja sitten kun mä sanoin, että siellä niin kuin tavallaan parhainta käytäntöjä yhdistetään, niin toki siellä on se paras käytäntö juridiikan näkökulmasta myös, mikä tarkoittaa sitä, että kaikissa tarjouksissa sopimuksissa on yleisissä sopimusehdot mukana. Meillä on kaikki niin kuin sähköisesti allekirjoitettu valitulla tasolla. Mm. Kaikki on arkistoituna. Tämä data löytyy sieltä, mistä se on, tarvitaan. Ja että tämmöisiä, mutta se tapahtuu niin kuin meillä huomaamattomasti. Sillä tavalla, että myyjällä ei koskaan tarvitse ajatella semmoisia asioita. Ja sen takia me puhutaankin siitä. Ja nämä asiathan saa aikaiseksi niin kuin muullakin tavalla. Mutta se meidän juttu on se, että miten me ollaan viety se siihen niin syvälle siihen myynnin prosessiin. Että jos me otetaan vaikka nyt HubSpotia käyttävä yritys, niin sen myyjän ei tarvitse koskaan poistua HubSpotista tehdäkseen tarjouksen, sopimuksen, sähköisen allekirjoituksen. Nämä asiat. Niin sillä tavalla sitä mä tarkoitan, että se on niin kuin viety sit tosi syvälle sinne myynnin prosessiin. Eikä asiakaskaan ei saa sähköpostiliitteitä, vaan se näkee niin kuin kivan kattauksen, kaikki ne kaupallisine matskuineen samassa paikassa hyväksyy tai allekirjoittaa, niin, mikä vaihe onkaan. Just taas näitä parhaita käytäntöjä, se, että tehdään ostaminen helpoksi, asiakaskokemus, hyvä moderni asiakaskokemus. Eli se meidän järjestelmässä ne esitetään ne tarjoukset, sopimukset niin kuin responsiivisena verkkosivuna, mikä tarkoittaa, että siellä voi olla kuvaa, video, väri. Sä voit luoda sama fiiliksen kuin nettisivulla. Joo. Sä voit ottaa huomioon samat markkinoinnin ideat kuin nettisivulla, että jokainen tietää, että verkkosivulla saa 8 sekuntia tai 5 sekuntia tai jotain muuta niin kuin yhteen asiaan. Voit olettaa, että katsoja käyttää aikaa ja sitten pitää niin kuin olla seuraava. Niin siitä se on ihan hirveän paljon helpompi ostaa semmoisella tarjouksella, kun se tulee se video, se tulee ne värit, kuvat kännykkään versus, että sä saat sen niin kuin 18 sivun Times New Romania mustavalkoisella PDF:llä. Mm. Ja mä oon juristi koulutukseltani ja osaan hommat, mutta kyllä mullekin vaan tulee ihan kauhea ahdistus, kun mulle tulee semmoinen sopimus eteen. Että nyt mun pitää lähteä kaivaa täältä sitä hintaa ja niin edespäin. Että kyllä siinä tavallaan sillä kommunikointitavalla on ihan tosi paljon merkitystä myös siihen, että miltä se ostaminen tuntuu. Ja sitten kun ostaminen tuntuu hyvältä ja se tuntuu helpolta, niin sitten se toteutuu varmemmin ja nopeammin. Siinä on yksi juttu, mikä mä oon huomannut, niin on se, että jos sä laitat vaikkapa sun sopimusehdot tai sopimuksen asiakkaalle niin, että se on Wordillä tehty, niin asiakashan haluaa neuvotella joka ikisestä kohdasta, mutta jos sä naletat sen kauniisti taitettuna 2-palstasena PDF-nä, niin kuin, ota tai jätä, että okei, mennään tällä. Eikä se niin kuin vähentää sitä neuvoteltavaa, koska se viestii sen, että tässä on nyt niin kuin tiukka konsepti, mutta jos laitat sen niin kuin Word-dokkariin, niin sitten ruvetaan lukemaan, että niin kuin vaan sitä ehdotusta ikään kuin koetaan. Mutta sitten kun siinä on kivat värit ja kaikki on niin markkinointi viilannut ja juristit on viilannut sen nätiksi, niin ei sitä lähdetä sitten enää niin kuin haastamaan samalla lailla. Kyllä. Se on niin kuin, kun tässä niin kuin heti voi jonkun mielestä olla ristiriita, että juristi ja myynti ja kaikkea tämmöistä. Totta kai siinä on ristiriita, jos me ajatellaan juridiikalla, just semmoista Times New Romania 8 fontilla, 17 sivua, ja se niin kuin ahdistaa. Mutta jos se onkin se sopimus sellainen visuaalinen esitys, jossa me saadaan stimuloitua kaikki muita aisteja, paitsi hajuaistia ja koskea sitä ei pysty siellä ruutuun, vaan siellä muualla väriä, ääntä, kuvaa, niin eihän se ole ahdistavaa. Mikään ei sano, missään ei ole sellaista lakia. Meillä on 54 maasta ollut koekäyttäjä, me ollaan ympäri maailmaa puhuttu ihmisten kanssa ja missään päin maailmaa ei kyllä ole sellaista lainsäädäntöä, että niin kun nämä asiat pitäisi tehdä silleen inhottavasti ja masentavasti ja semmoisessa niin kun luotaan työntävässä muodossa.
Joo, ja siis niin kuin kaupallisen sopimuksen, niin kysymys on riskinhallinnasta. Jos annat niin kuin perinteiselle juristille sanat vallan, niin sehän niin kuin näkee kaikissa piruja ja tulee hirveän paksut sopimukset. Mutta siis se mietit taas myynnilogiikkaa, niin myynnilogiikassa taas pitäisi poistaa kaikki ostamisen esteet ja asiat mahdollisimman helpoksi. Jos sulla on 30-sivuinen soppari, niin sä voit kuvitella, että pienessä asiassa 30 sivua on niin kuin ehdottomasti liian paljon. Jos sä vähennät sen 5 sivuun, niin voi olla, että siellä niin kuin monta riskiä joudutaan ottamaan tai niistä ei sovita, mutta sitten sä otet, että ehkä tämä kauppa käy kuitenkin niin paljon liukkaammin, että sitten sitä niin kuin yläriviä tulee enemmän, vaikka sinne alariville sitten joudutaankin ottamaan enemmän. Se on niin kuin tasapainon hakemista näiden kahden asian välillä. Että joo, ja itse asiassa niin kuin näitä me yhdistetään niin kuin konkreettisesti esimerkiksi sillä tavalla, että no, esimerkiksi kun myydään click-to-contractia, joka on ohjelmisto, niin totta kai siellä pitää olla GDPR-mukaiset tietosuoja- tai henkilötietoja koskeva sopimusosuus, ja siellä pitää olla yhtä sun toista. Joten väistämättä meillä pitää olla X-pituiset suhteellisen pitkät yleiset sopimusehdot. Se on se, mikä tarvitaan kun yritystoiminnassa juridiikan näkökulmasta ja sen juridisen riskienhallin näkökulmasta. Mutta meidän esitystapa on niin, että se on, no vaikka meidänkin tarjouksessa kautta sopimuksessa, se yleiset sopimukset on pop-upissa, jolloin itse asiassa se, mitä sä katsot silloin, kun sä oot tekemässä sitä ostopäätöstä, niin sulla on siinä se asiakkaan tarve, josta mä asiakkaana voin löytää itseni. Mulla on silloin se ratkaisu, josta asiakas voi lukea, että joo, että nyt tämä mun ongelma ratkaisee, ja sitten se on hyväksyntäkin jo siellä odottamassa. Mutta tarvittaessa mä pääsen niin kun tutustumaan siihen yleisiin sopimusehtoihin. Mutta sitten se vaan, että ne on mukana, mikä on se juridisen riskienhallinnan näkökulmasta tärkeää. Mutta esitystapana vaan semmoinen, että se ei tunnu pahalta ostajasta. Ja jos me ajatellaan SaaS-yrittäjä kumpikin, niin kun mä ostan SaaS-tuotteet, niin ei me niitä ehtoja lueta, koska ne näyttää siltä, että ne on vakioehdot. Ja tuossa on just se niin kuin iso pointti, että ne pitää saada näyttämään siltä, että ne ei ole juuri sulle laadittu, vaan ne on niin kuin kaikki asiakkaat on aikaisemminkin ostanut niillä samoilla, että ne on ota tai jätä henkiset. Silloin voi olla, että asiakas ei lue niitä. Mä ainakin itse niin kuin keskimäärin, ei tässä kehtaisi myöntää, mutta jaksanko niitä lukea, niin useimmiten en. Mä en tiedä, miten se. Sulla on nyt ammatillisesti vähän toinen kulma, mutta no mä en viitikaan sanoa, kuinka useasti mä niitä luen, mutta no ehkä nykyään itse asiassa enemmän tullut kiinnitettyä huomiota, SaaS, jos palveluista puhutaan, niin nimenomaan niin sopimusehdoissa siihen just tähän niin kuin datan säilyttämiseen liittyviin ehtoihin ja tämmöisiin, että meilläkin tulee asiakkailta vastaan, on ihan deal breakeri se, että missä data on. Ja sit kun saat, että se kyllä kannattaisi jokaisen SaaS ratkaisua ostavan tänä päivänä kyllä tarkistaa, että mikä on tämä henkilötietojen käsittelyn politiikka, koska se on niin kuin tosi paljon nousemassa, että eri aloilla sitten kuitenkin se loppuasiakas rupeaa kysymään sitä, että kun teillä on se asiakaspalvelujärjestelmä, niin onko se sitten niin, että meidän yrityksen ne henkilötiedot onkin jossain Jenkeissä tai Intiassa tai missä ne onkin, että semmoisia juttuja sieltä ehkä. Joo, siis ehkä mä viittasin, että mä oon viime aikoina hankkinut sellaisen softia, jossa ei ole henkilötietoja käsitelty, niin ei ole tarvinnut mutta Jenkeillähän puhutaan tämmöistä TLDR, too long didn't read, syndroomasta. Mutta hei, mennään vähän tuohon teidän yrityksen, voisi sanoa, kaareen. 2017, kun muistanko oikein perustettu. Joo, 2017 niillä nurkilla kuitenkin, ja siitä niin kun, te olette niin kun verraten nuori SaaS-yritys. Jos mä katson niin kun monia SaaS-klubilaisia esimerkiksi, niin kyllä se
kyllä se vaan valitettavasti niin kuin pitää niin kuin melkein se vuosikymmen niin kuin jauhaa, että rupeaa oikeasti niin kuin liikkumaan, ellei käy hirveä tuuri, että päästään niin kuin nopeasti sinne niin kuin milliin. Mutta rahoituskierros, kiva kasvu, pipe drive, marketplace, niin poispäin, niin kuin inbound-vetosta sitten koronaa sotkemaan siihen. Jos kävisi hyvin pikaisesti tämän tavallaan, koska minusta siinä on opetus on se, että miten toi, tavallaan miten se niin kuin myyntimalli voi muuttua ja mitä sitten tapahtuu, koska se johtaa aina sitten niin kuin dominoefektiin. No 2017 perustettiin ensimmäinen jonkinnäköinen versio softasta, joka joku pääsi vähän kokeilemaan. Yksi kauppa, josta 2018 saatiin hiukan rahaakin. ja silloin 2018 erilaisia seikkailuja, se oli hyvin etsimistä vielä. Mm. Muun muassa itsenäisyyspäivänä 2018, ei koko vaikka 17, kun mä tein jo ensimmäisen kaupan Saksassa, mutta joka ei koskaan sitten toteutunut. Mutta se oli tavallaan niin kuin semmoista etsimistä. Ja 2019 keväällä sitten tuli tämä ensimmäinen rahoituskierros. Ja silloin tuli niin kuin ensimmäinen täyspäiväinen työntekijä. Et siihen asti se oli semmoista niin kuin oman toimen ohella etsimistä. Ja Gorilla Capital ja muutama enkeli sitten lähti mukaan. Ja sitten me lähdettiin niinku hakemaan sitä, sitten käytännössä meidän piti tehdä ihan uusi softa ja lähdettiin hakemaan sitä KV-juttuja suoraan. Bone Global-firmahan tämä on ollut koko ajan. Siihen Pipedrive-markkinapaikka, eikä kuin markkinapaikka strategialla maailmalle. Ja se meni sillä tavalla, että tammikuussa 2020 me saatiin mun syntymäpäivänä kierroo yrittäjähuumoria. Jos mun syntymäpäivänä julkaistiin softa Pipedriven markkinapaikana. Ja se lähti niin kuin tosi mageesti liikkeelle. Me oltiin niin kuin ladatui appi siellä ja niin kuin omassa kategoriassa. Ja sign-uppeja tuli joka päivä. Ja se jatkui siihen perjantaihin 13. päivä, kun tämä ilmoitettiin, että maailma laitetaan kiinni, että korona alkaa. Mutta se oli niinku tosi mielenkiintoinen, opettavainen, lyhyt jakso, missä tosiaan niinku senkin jälkeen ja uusia maita on tullut sen jälkeen. Mutta silloin oli tosi paljon sitä, se vaikutti, että tämä voisi olla niinku hyvä strategia ja kaikkea muuta. Mutta siitä ei kerennyt tulla kunnon kaupallisia tuloksia ennen kuin tämä koronastoppi tuli. Sitten me tehtiin uutta template-editoria ja kaikkea muuta, mikä helpottaa sitä kirjaa niin kuin itse käyttöönottoa, mutta se ei kerennyt siihen boomiin. Sitten 2020 keväällä piti keksiä jotain uutta, ja että ei nyt ei niin kuin tällä mene. Meidän oli tämä alkuperäisen suunnitelman, piti hakea rahoitusta silloin. No eipä sitten tällä tarinalla ja siinä tilanteessa, kun kaikki on varovaisia, niin mitä haettu. Ja sitten tuli tämä, että no ok, että nyt sitten ruvetaan myymään tätä B2B:nä ja tehdään tästä niin kuin sit Suomessa ja ruvetaan asiakkailta kerään ne rahat, millä eletään. Ja siinä yhteydessä tuli sitten tämä huippumyyjäksi 100 päivässä projekti, jossa mä sitten niin kuin rupesin niin kuin tosissaan pureutumaan ja sukeltamaan tähän myynnin maailmaan ihan uudella tavalla. Ja sitten lokakuussa, syyskuussa loppui projekti ja lokakuussa aika lailla tasan vuosi ennen tätä nauhoitusta, niin tuli sitten, niin kuin, että ei piru vielä, että tähän näyttäisi niin kuin toimivan. Että me ollaan saanut väännettyä keskikaupan koko sille tasolle, että tämä niin kuin B2B-myyntimalli voi toimia Suomessa. Me ollaan niin kuin, me saadaan niin kuin tuloksia aikaiseksi sillä, että me yritetään niin kuin tällä tavalla myydä. Mä onnistun tekemään tuloksia aikaiseksi sillä, että nostetaan luuria ja soitetaan jollekin yritykselle, joka ei ole koskaan kuullut meistä. Ja
No sitten siinä tuli semmoinen oma henkilökohtainen, just kun tuli tämmöinen huhhuh, no niin, tämähän näyttäisi toimivan, ei muuta kuin seuraavalle levelille, niin mulla tuli itsellä tämmöinen uupumus, että mä nukuin loppuvuoden. Ja sitä moni, kun tietysti olin tosi aktiivisesti sen huippumyyjä 100-projektin aikana niin kuin somessa esillä ja omia juttuja. Ja sitten tuli tämmöinen vahvemman nukkumisen jakso, jossa toki töitä sitten tein myös, mutta saatoin päiviä nukkuputkeen, niin sitten moni kyseli, että onko se vielä Click to Contract töissä edes, tämmöisiä juttuja, mutta olin. Ja ehkä se niin kuin kaikkihan lykkääntyi sillä tavalla, hommat jatkoi tietysti ilman muakin, mutta tietysti tietynlainen kehitys hidastui, ja et käytännössä se niin kuin ne kukkaset pääsimme poimimaan, sit nyt ollaan 21 vuodessa, niin tämän vuoden niin kuin tuossa ensimmäisellä kvartaalilla rupesi niin kuin tipahtelemaan ja saatiin niin kuin tosi hyvin kauppaa aikaiseksi nimenomaan Suomesta ja näin niin kuin B2B-myyntituloksilla. Ja mistä sitten niin kuin päästiin, että ollaan niin kuin ihan niin kuin uudessa tilanteessa, josta vähän sijoittajat kiinnostu, kesällä otettiin sitten lisää rahaa ja nyt sitten rakennetaan niin kuin tällä hetkellä. Mä en ole hirveästi tehnyt myyntityötä, vaan nyt mulla on se, että nyt mä oon niin kuin rakentamassa sitä myyntitiimiä, joka voi toistaa sitä, mikä onnistuu multakin. Ja että jos se onnistuu multakin, niin se pitäisi olla mahdollista myynnin ammattilaiselta onnistua. Että kyllä tässä niin kuin tämmöinen vähän vaihteleva tarina, että kyllä niin kuin joku sijoittaja sanoi, että me oltiin niin kuin ihan roskasijoitusluokassa silloin koronakeväänä, kun olisi ihan samassa pistetty konkurssiin ja tänä kesänä sitten oltiin niin kuin tähtiluokassa. Että niin kuin, ja olennainen juttu siinä on se kuitenkin tämä myynnin tekeminen ja myynnin tekeminen itse ja sen oppiminen ja miten se tapahtuu. Koska ilman sitä ei oltaisi saatu asiakkaalta rahaa, eikä sitä niin kuin, ilman asiakkaalta saatua rahaa, niin sittenhän niin kuin, jos ei ole sulle sijoituksilla millä elät, niin sitten se tarkoittaa, että rahat loppuu. Niin, siis sanotaan, että kiitosrata loppuu ja vauhtia kuitenkin oli, eli polttoainetta palaa rahaa menee, niin lopputulos on se, että siinä metsikköhän mennään kovaa, ellei sitten keksi jollain tavalla saada lisää sitä kiitorataa ja asiakkaaltahan sitä saadaan. Tämä on niin kuin ehkä tämmöinen tyypillinen yrittäjäjuttu, että sun pitää ottaa tosi kovan kautta se, että mitä sun oikeasti pitää tehdä. Että oikeastihan se, niin kuin, mikä tässä niin kuin tapahtui niin, ja mitä me ollaan tehty, vaikka esimerkiksi sen niin kuin Pipedrive alustavan menestyksen, joka ei sitten ollutkaan menestys, niin jälkeen, niin on asioita, mitä me ei olisi ilman muuta kannattanut tehdä. Ja niin kuin ne on ollut tosi hyödyllisiä ja sillä tavalla. Mutta joskus sitä ihmisen tarvii opetella nämä niin kuin silleen, että ikään kuin pakon kautta, että nyt on pakko löytää joku muu polku. Ja mä oon tosi onnellinen siitä, että löytyi tämmöinen polku ja nyt ollaan niin kuin ihan niin kuin oikeasti niin kuin yrityksenä ihan super paljon parempi. Se vaan kuuluu tuohon yllättävän pitkään kuuluu se etsikkoaika, että löytyy se malli. Ja niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemmin, ei toikan malli ole nyt se, millä te tuutte menee niin kuin, me tuutte yhden vaihteen menee sillä, niin, mutta sitten on seuraava malli, mutta nyt on edes joku malli, joka toimii, eli tavallaan initial traction, jos ne käytetään SaaS-langia, niin on pito, jolla saadaan niin kuin tuloksia, että se, että saadaan niin kuin kokeilijoita ja liidejä, niin se voi olla niin kuin merkit menestyksestä tai voi olla olematta, niin kuin ne Pipedrive, toki me ei tiedetä, että jos se ajankohta olisi ollut joku toinen. Niin, tai siis itse asiassa, jos meidän tuote olisi ollut vähän parempi, jos tuote olisi ollut helpompi ottaa käyttöön. Siis siellä on ihan kaksi semmoista, että meillä ei ollut integraatiossa prodakseja ja tuotteen käyttöotto oli takkusta. Niin kuin siis liian jyrkkä oppimiskäyrä. Joo. Niin et tietysti se olisi voinut tarina olla hyvin toisenlainen, jos me oltaisiin nämä fiksattu ennen sitä launchia. Mutta kyllä me sitten niin tavallaan se momentumi siinä menetettiin ja se niin kuin sillä tavalla se
jäi omanlaisessa, niin kun, totta kai siellä ihan hirveästi oppeja, niitä keskusteluja australialaisten, israelilaisten ja brasilialaisten ja tieskin minkä kanssa, mikä sitten kun me taas tästä niin kun mennään toisenlaisella strategialla maailmalle, niin on siellä pohjalla ja tiedetään näitä, niin kun, miten ihmiset sanottaa asioita, mitä ne puhuu ja kaiken näköistä. Se mitä tuo korona aiheutti nimenomaan tuossa aikajaksossa, niin. Eli se niin kun, Q2 2020, niin tarkoitti sitä, että organisaatiot oli paniikkimoodissa, siis ostajaorganisaatiot, niin. Ja jengi teki kotoa duunia, enää ollut sitä niin kuin normaalia, että niin kuin, tiedätkö, kevyttä ideoiden heittoa tiimin kanssa, että hei, kokeiltaisiko, mä löysin tällaisen makeen tuotteen, kokeiltaisiko. Vaan se tultiin siihen tilanteeseen, että jos sä halusit tehdä tällaisen ehdotuksen, niin sun piti ikään kuin sopia pomon kanssa Teams-palaveri, ja sit sulla oli niin kuin puoli tuntia, ja sä teit niin kuin virallisen ehdotuksen. Eli tavallaan kaikki sellaiset niin kuin kevyemmät hankkeet ja äkkiä niin kuin veke. Ja mä väitän, että sillä oli tosi iso vaikutus yleisesti myyntiin nimenomaan siellä pipelinein alkupäässä. Ja te olitte just siellä kohtaa, että se niin kuin, teillä kuihtui jopa se sign-up-virta. Että jos se sign-up-virta olisi säilynyt, niin te ette olisi ehkä joutunut tekemään tuota strategista niin, muutosta. Ei. Olisiko se ollut hyvä vai huono? Don't know. Se voi olla, että olisi ollut rahoituskelpoinen. Niin. Vaikka sitä tulovirtaa ei olisi ollut, se on ihan spekulaatio, mutta tällaista tämä startup-yrittäminen on, kun haetaan sitä, niin sitten on niin kuin ulkopuolisia tapahtumia, joihin ei voi vaikuttaa, ja sitten on vielä ne omat jutut ja omat virheet ja ajatukset ja muut, jotka tulee siihen päälle, että pitää olla vaan niin kuin ketterä. Totta kai, mutta itse semmoinen mielenkiintoinen, mikä siellä tapahtui, niin monet firmathan aloitti, varsinkin isommat firmat aloitti CRM-projekteja. Joo, silloin. Isot lähtee. Ja meidän tuotehan tulee ikään kuin sen jälkeen, kun sulla on CRM. Joo. Niin se voi olla, että toivottavasti se sitten sataa meidän laariin vuonna 2023, kun joo. Siellä on ne CRM:t jo implementoitu ja nyt voidaan niin kuin ottaa siihen vielä näitä täydentävä palikka sitten kotiutusvaiheeseen. Että me lasketaan sen varaa, että 2023 se on sitten se meidän momentumi tämän suhteen. Et. Ja toivottavasti siellä on sitten ne puuttuvat featureitkin, koska usein siellä on niin kuin, sun niin, pitää saada se koko juttu kasa. Tokihan joo. Me tehtiin sitten, mutta se, että se tavallaan se jäi se aikaikkuna niin lyhyeksi, kun meillä oli se tavallaan se sign-up-virta niin siellä, joo. Niin sehän ei ollut kuin puolitoista kuukautta. Ja sitten kun sä putoat sieltä top-listalta alas, niin se kuivuu automaattisesti. Sitten se niin kuin, tavallaan pysähty, mutta ei se mitään. Mä oikeastaan niin kun, mä en harmittele yhtään sitä asiaa. Se ei ole niin kun, siinä ei ole mitään niin kun, muuta muisteltavaa kuin, että se oli niin kun hyviä oppeja sieltä. Tämmöinen näin, niin kun, mutta tämä myynnin opiskelu ja myynnin tekeminen missä tahansa roolissa sä ootkin kasvuyrityksessä, tai startupissa, niin se on kyllä kulla-arvosta asiaa. Joka tapauksessa, pari esimerkkiä mä sanon, mä olin 10 vuotta sitten lakiasianpäällikkö isossa suomalaisessa firmassa, ja mulla oli tiimissä lakimiehiä, jotka myi lakipalvelut ulkopuolisille. Eli mä olin oikeasti lakipalveluiden myyntijohtaja. Mutta kukaan ei mulle sanonut silloin, että sä oot myyntijohtaja. Tai mä en niin kuin sitä itsekään miettinyt, että mä oon myyntijohtaja. Mutta silti mun niin kuin tulostavoitteissa oli niin kuin myynnin määrä. Tai se asiantuntijapalveluiden myynnin määrä. Jos mä olisin tällä myynnin ymmärryksellä osaamisella ollut siinä roolissa, niin meillä olisi kuule ollut ihan eri tulokset. Niin sitä mä tarkoitan. Se oli niin kuin ehkä tarpeeksi kauaksi ajattu, että miten hyödyllistä on niin kuin ymmärretä. Mutta sitten jos me palataan tähän niin kuin startup founderin yrittäjän rooliin, niin nyt mä oon esimerkiksi rakentamassa myyntitiimiä meille. Ja nyt mun ei tarvii ikään kuin olla rekrytoimassa ihmisiä tekemään jotain semmoista, mitä mä en ymmärrä.
vaan mä voin olla rekrytoimassa ja kun meillä on myyjiä, niin mä näen niiden toiminnasta, että, tai mä ymmärrän sen, että miltä se tuntuu heiltä, miltä se, mikä voi olla aidosti toimimaa, mikä johtuu myyjästä, mikä voi johtua tuotteista, mikä voi johtua siitä, että joku jollain tavalla tästä firmasta. Mm. Mä ymmärrän tosi paljon niitä vivahteita, mitä niinku asiakkaat sanoo ja niinku kaikkea tämmöistä. Joten mulla on paljon helpompi olla rekrytoija tämmössä ehkä oikeita ihmisiä. Mulla on paljon helpompi olla auttamassa sitä myyntiä. Mulla on paljon helpompi syyttää tuotetta tai niin kuin siis ikään kuin mulla on paljon helpompi olla ratkaisemassa oikeita asioita, jotka estää meidän myyntiä, ja myynnin kauttahan tulee kasvu, ja kasvu me halutaan luonnollisesti, niin se on se ehkä se niin kuin arvokkain juttu, mitä mä yrittäjänä on sitä huippumyyjäprojektista esimerkiksi saanut. Toihan on, niin kuin voisi sanoa, että jos katsotaan tuolta niin kuin playbookista, niin suositus on se, että se vetäisit sinne niin kuin milliasti, vähän nyt tietenkin SaaSista riippuen, perustaja myisi. Sen takia, että sulla on niin kuin koko luuppi hallussa, sulla on niin kuin tuote ja markkinointi ja tavallaan niin kuin viestintä ja liikeidea ja myyntimallit ja kaikki. Eli sä niin kuin tavallaan peilaat sitä palautetta, jonka sä saat, ja menestystä, jonka sä saat sieltä asiakkaalta, niin sä peilaat sitä niin kuin kaikkeen. Siinä vaiheessa, kun sä paat jonkun myyjän tekee sitä hommaa, niin sen jälkeen kysymys liittyy enää vaan siihen myymiseen. Eli silloin, jos et sä oot tehnyt sitä, niin kuin grindannut sitä myyntiä itse, niin tavallaan sä testaat sit. Varsinkin jos sä palkkaat siihen myyntijohtajan ekana, niin kuin hirveän monet tekee, että ne niin kuin ulkoistaa se niin kuin tavallaan kokonaan, että palkkaa siihen sen myyntijohtajan ensimmäiseksi, joka sitten rupeaa palkkaa siihen myyjiin, niin sä oot laittanut niin hirveän eristyskerroksen siihen palautteelle ja sen sun niin kuin product market fitin ja messagingin ja kaiken niin kuin väliin, että ethän sä opi sen jälkeen enää yhtään mitään. Sen jälkeen sä vaan testaat, osaat sä myydä, mutta sä et tiedä, että onko sulla myytävää tuotetta. Niin. Mutta tossa niin kun sä voit joka kerta, kun sä tuut asiakaspalaverista, niin sä oot pikkasen viisaampi. Sä tiedät, että me ollaan oikealla jäljellä tai me ollaan väärällä jäljellä. Kyllä. No joo, siis, mutta mehän ollaan jo, vaikka ei olla lähelläkään miltsiä, mutta kun myydään tuotetta, joka maksaa vuodessa 1-5 tonnia, niin eihän me pystytä niin kuin, ei se ole niin kuin yksi tai kaksi miestä niin kuin niitä kauppoja tee. Ja mitä nopeammin sä pystyt ikään kuin sitä jakamaan sitä hommaa, niin sen nopeamminhan sulla on mahdollisuus kasvaa. Et siinä mielessä, en tiedä mistä oppikirjassa se oli, että founderi vetää miltsiä. Itse asiassa on 2 ja 3 miltsiä välillä se oikea niin kuin yläreuna. Mutta siitä mä oon ehdottomasti samaa mieltä, että sun pitää niin kuin ymmärtää se niin kuin, mitä siellä tapahtuu, ja olla silleen tosi siinä iholla, siinä asiakkaiden iholla voidaksesi tehdä oikeita ratkaisuja. Voidaanko tehdä oikeita strategisia ratkaisuja? Voidaanko tehdä oikeita ratkaisuja tuotteen suhteen? Voidaanko tehdä niin kuin oikeita ratkaisuja ihmisten suhteen? Et se on niin kuin ihan selkeä juttu. Joo, ja sitten niin kuin, sulla on nyt myöskin se myyntijohtajan pätevyys ikään kuin kehittynyt tuossa, jolloin sä voit lähteä niin kuin toisinpäin rekrytoimaan. Sä voit ensiksi rakentaa tiimiä ja sen jälkeen myyntijohtaja, eikä niin kuin se klassinen on taas tehdä se toisinpäin, jolloin sulla on niin kuin tavallaan 2 kerrosta. Kun mä näen vaan sen, niin kun lähdetään sille myyntijohtajalle, yrittäjä ei ole tehnyt kunnolla myyntiduunia sen firman kanssa, palkkaa myyntijohtajan, myyntijohtaja lähtee myymään, palkkaa siihen myyjiä,
niin useimmiten se tarkoittaa sitä, että se joutuu heittämään jossain vaiheessa koko tiimi helvettiin ja lähtee alusta, koska se on niin kuin aivan väärillä spekseillä, vääränlaista ihmistä ja vääränlainen myyntimalli ja muut. Että se, niin kuin, ja se myyntimalli, että kun te teitte sen päätöksen 2020 puolessa välissä, että teidän pitää lähteä myymään, ihan se parempi, että sä niin kuin pilotoit sen. Niin, totta kai. Koska sitten voi olla, että sä todet, että ei tämä toimi, meidän pitää tehdä jotain muuta. Niin sitten sulla olisi siellä niin kuin hirveä määrä ukkoja, jotka se joutuisi näyttää ovea ja todeta, että ei, hei, sori, ettei me nyt myydäkään tätä hommaa, koska tämä osoittautui epäpäteväksi oletukseksi. Niin. Tätä mä just tarkoitin sillä, että se tärkein oppi on se, että pystyy arvioimaan, että mistä on oikeasti kysymys. Mm. Koska bisnes on tosi helppoa, firmojen kasvattaminenkin on tosi helppoa, kunhan se ratkaiset oikeat kysymykset oikeaan aikaan. Vähän naurattaa tätä sanoessakin, kun sanon, että se on helppoa, mutta periaatteessa. Mutta se vaikeushan on siinä, että eihän me tiedetä, kun me rakennetaan uutta, niin ei me tiedetä etukäteen, että miten se itse asiassa pitäisi olla. Meillä voi olla jotain oletuksia, joita me kokeillaan. Me voidaan yrittää myydä sitä jollekin firmalle, jonkin tyyppiselle firmalle. Mutta sitten meidän pitää oppia siitä, että uppuuko sen tyyppiselle firmalle ja semmoisilla argumenteilla, että kyllähän se niinku tosi sitä se varmaan tarkoittaa, tämä sun oppikirja 1-2 miltsiä founderivetosta myyntiä, niin se tarkoittaa sitä, että sit vasta ollaan ikään kuin semmoisessa tilanteessa, ikään kuin aidossa skaalaamistilanteessa, että sä niin kuin ikään kuin bulkkina voit niin kuin toistaa niitä samoja lauseita. No siinä on itse asiassa varmaan niin kuin se, mikä, mä otan vähän toisen dimension vielä tähän keskusteluun, koska tehän myytte kuitenkin, te nousitte yhden hintaluokan ylöspäin, mutta te olette ehkä edelleenkin siinä, että ette voi Suomen ulkopuolelle skaalata tuolla, koska teidän keskikauppa on liian alhainen niin siihen myyntimalliin nähden. Ja ehkä tässä tullaan just se, että oppikirjan mukaisesti niin sen keskikauppa pitäisi sille founderille olla niin kuin huomattavan paljon korkeampi. Niin. Eli siinä, sillä kaupavolyymilla, mitkä sä olisit tehnyt, niin oltaisiin jo siellä millissä, jos niin mentäisiin niin kuin pelikirjan mukaan. Joo. Mutta kun te tulitte sieltä niin kuin itsepalvelumyynti nurkasta, se tuote oli suunniteltu, se oli hinnoiteltu sinne 89, mikä se oli. No siis sinne nurkille, niin sä et voi niin kuin yhtäkkiä niin kuin nostaa sitä hintaa, että hei, että tämä maksaa nyt tonnin kuukaudessa. Vaan sä nyt sitten tuplasit, mitä sä teit sille, mutta se ei niin kuin noussut niin paljon kuin mitä sun myyntimallis otti lisäkustannuksia siihen tavallaan niin kuin pitkällä tähtäimellä. Ja nyt se tietenkin niin Suomessa pystyy tekemään myyntivetosti huomattavan paljon halvemmalla, mutta kun lähdetään Tukholmaan, niin myyntikustannus on niin kuin äkkiä tupla verrattuna siihen, mitä se on täällä. Joo. Niin silloin sun hinnan pitää olla heti tupla. Niin mitä? Vähintään. Joo, tämä on siis tosi hyvin tiedostettu juttu ja me ollaan se keskikaupan koko on niin kuin, siis se on mites tämä meni, että onko me niin kuin, no me ollaan joka vuosi moninkertaistettu. Joo. Mutta me ollaan lähetty siitä 10 kuussa per käyttäjä ja sitten saatettu myydä yhdelle käyttäjälle. Ja se on niin kuin superhalpa. Tosin siinä on perusteet, miksi se on ollut ikään kuin sellainen. Mutta semmoista ei tietenkään sitten niin kuin B2B-myyntimallilla, se ei ole kestävä myydä, edes Suomessa. Mutta tämä onkin mun mielestä silleen, että nyt niin kuin kiinnostava tälleen pidemmässä kaaressa se, että minkälaisia erilaisia lähestymisiä me tarvitaan tähän ikään kuin matkaan niin kuin eri vaiheissa. Että nythän mä esimerkiksi yrittäjänä toimitusjohtajana ajan kaksilla rattailla. Mä ajan sillä Suomi-myyntirattailla, mutta kyllähän meillä on niin kuin pläni siitä, mikä meillä on se nopeampi kasvu, mikä meillä on se KV-kasvu. Mutta se ei ole niin kuin just tänään,
mutta se on niin kuin siellä kehityksessä ja se on tulossa. Että sillä tavalla se, mutta sillä tavalla tietysti tässä meidän skeneessä tämä korostuu, tämä myynnin ymmärtäminen, myynnin osaaminen sitäkin kautta, ikään kuin niiden asiakkaidenkin kautta, että tavallaan meidän softan käyttäjäthän ovat myyjiä. Mm. Meidän softan ostajat ovat myynnistä vastaavia henkilöitä. Se tärkein päätöksentekoa ohjaava henkilö, vaikka sen päätöksen lopullisen nappia painaisi joku muu, niin tärkein päätöstä ohjaava henkilö on myyntijohtaja tai muulla tittelillä oleva myynnistä, myyntiprosessista vastaava henkilö. Niin se, että mullahan niin kuin asian ympäriltä tosi paljon tietoa ja se 15 vuotta ammatillista kokemusta ja 20 vuotta pian yritystoiminnassa ja aina sulavasti keskustelu jossain hallituksessa myynnistä ja kaikesta näköistä, mutta se, että kun mä oon nyt pureutunut siihen ja käynyt ne niin kuin siinä oikeasti se luuri on noussut tosi monta kertaa niin kuin kylmäsoittoja ja kaikkea, niin sit se niin kuin tavallaan ymmärtää ihan eri tasoa sitten, että miltä se tuntuu ja ymmärtää myös itsestä. No sit, kun se on muuten ihan mielenkiintoinen tämmöisessä oppimisprosessissa, että kun alkaa niin kuin oppimaan niin kuin itsestä, että mitäs mun nää niin kuin, millaiset toimintamallit mulla oikeastaan on ja miten mä puhun asioista ja millä tavalla se on kenties ristiriidasta myynnin kanssa. Ja mä tarkoitan täällä esimerkiksi semmoista, että mulla, kun mä oon vahvasti tulevaisuudessa orientoitunut ja tykkään uusista asioista ja sillä tavalla niin kuin henkilönä, niin mä tykkään puhua niistä asioista, mitä ei vielä ole. Mä tykkäisin nyt puhua siitä, että mikä meillä on mahdollisesti siis strategia, millä me voidaan sitten vuoden päästä tehdä juttuja. Mm. Mä tykkäisin hirveästi puhua siitä, mutta ei myynnissä vaan saa siitä puhua, vaan myynnissä pitää puhua siitä, mikä mulla on nyt ja mitä lisäarvoa siitä on nyt sulle, just sulle. Että tavallaan tässä on niin kuin, tässäkin asiassa tavallaan semmoinen myös itsestä oppiminen tosi tärkeässä roolissa. Ja mä puhun tuossa, niin kuin yritystasolla varsinkin tuo äärettömän tärkeä asia, mä puhun versioinnista. Mm. Siinä, että sulla on tavallaan se vanha tarina, sulla on nykyinen tarina ja sulla on tuleva tarina. Mm. Ja se nykyiseen kuuluu kehitystä, mutta sitten sulla on sitä vanhaa, niin kuin vanhalla tarinalla tullutta. Ja tämä on vähän niin kuin ohjelmistoyrittäjänä ymmärtää, että softaa hallitaan se niin kuin brancheina silleen, että sulla on niin kuin se vanha, jota se joudut edelleen ylläpitämään, mutta johon ei tehdä kehityksiä, että on turvallisia päivityksiä ja muita niin kuin juttuja. Sitten sulla on se nykyinen, johon tehdään kehityksiä. Sitten sulla on se täysin tuleva uusi niin kuin ihmeellinen vehje, jos se on niin kuin olennaisesti erilainen. Ja jotenkin sun pitäisi samalla tiimillä pystyä hallitsemaan nämä kolme asiaa tai samalla henkilöllä. Ja nyt kun me tullaan myyntiin, markkinointiin, niin kuin yritykseen ja näin poispäin, niin kyllähän kun sun tiimissäkin pitää pystyä sanoa, että kun sä tulet selittää sun jotain uutta pläniä porukalle, niin mistä versiosta puhut? Niin. Nehän menee muuten sekaisin, koska sit samaan aikaan sä puhut niistä niin kuin viime vuonna onboardatuista asiakkaista, jotka on niin kuin eri tarinalla, eri hinnoittelulla, eri sopimuksilla ehkä tullut, kuin siitä nykyisestä, joka on niin kuin myydään taas vähän eri kulmalla, ja sitten sulla on sit se tulevaisuusplänit. Ja kun nämä pahimmassa tapauksessa on siinä samassa palaverissa, niin menee niin kuin ihan sulassesti sekaisin, niin kyllä siinä niin kuin jengillä on tyypillisesti tosi vaikea pysyä kärryillä katsoa, että mitä hittoa. Että eilen se sanoi, että ollaan niin kuin tosi varovaisia, että ollaan tosi rohkeita ja seuraavassa lauseessa taas flippaa. Mutta siis tämähän on just sitä, että sitä joudut niin kuin asiakaskeskustelussa rajaat sen siihen niin kuin nykyversioon. Ja sitten jos sä twiittailet tuolla, sä voit olla Elon Muskina niitä niin tulevaisuusjuttuja. Kyllä, joo, se, mut nyt
sä voit tietenkin ottaa kuitenkin aina sen teeman, että minkä myynnistä voi oppia kaikkeen elämään ja varsinkin liiketoimintaan, että niin kaikki liiketoimintahan sama, mitä kaikki myynti. Et kaikki myynti on sitä, että asiakkaalla on joku ongelma ja sä ratkaiset sen. Ja silloin sä voit ottaa tämän mihin tahansa elämäalueeseen mukaan, eli nyt sä voit sinne niin kuin näiden ihmistenkin kanssa myydä heille asioita ratkaisemassa heidän niin kuin haasteitaan. Mä ajattelin tuohon ihan lopuksi sellaisen niin kuin, oikeastaan kysymyksen, mä vähän johdattelen sitä. Mä itse uskoisin, että ehkä kun mennään myynti, niin kuin aidosti tekee myyntiä, niin sä siirryt sieltä niin kuin järjellisestä asiantuntijapersonasta, jonka ei tarvii hirveän paljon muotoilla sitä omaa niin kuin käyttäytymistä siihen, että sä joudut tosi paljon muotoilemaan sitä, että miten sä itse toimit. Koska mä yritän sanoa sitä, että niin kuin mä kuvittelen, että tänä päivänä sä oot juristi, mä oon ekonomi, meillä on vahvat niin kuin toimintamallit, niin kuin asiantuntijatoimintamallit. Me tehdään, niin kuin, me ratkaistaan asiakkaan ongelmia asiantuntijoina sulavasti, järkeilemällä niitä. Mutta sitten kun sä menet myyntiin, niin sun pitää niin kuin muuttaa sun omia toimintatapoja, saada se luuri nousemaan joka aamu, saada se hymy aikaiseksi siihen puheluun, vaikkei siltä tuntuskaan. Tämän tyyppisiä asioita, jotka yleensä omien tapojen muuttaminen on hitsin vaikeaa. Ja silloin sä tuut ulos sieltä asian tavallaan niin kuin professionaalikontekstissa, sä tuut siihen, että mitä sä itse koet, kun lähdet kehittyy huippumyyjäksi, niin mitkä oli sulle vaikeimpia asioita niin kuin muuttaa itsessäsi tai muuttaa niissä, niin kuin, en se kysymys siitä, että sä opettelet sen myynnin, niin kuin teoria voi helposti opetella, vaan se, että sä oikeasti niin kuin pystyt implementoimaan ne. No, mitä sulla ensin olisi? Mä haluan puuttua tuohon, että itse asiassa paras myynti, ja myös vaikka mekin myydään vaan softaa, meillä on yksi tuote, niin silti se on niin kuin asiantuntijamyyntiä. Että se, mitä mun pitää myyntipalaverissa tehdä, niin mun pitää, ja mikä on myyjän ammattitaito, niin kuin, että mun pitää kysellä asiakkaalta ja saada kuulla se, että mikä se on se haaste. Ja sitten mä pystyn tarjoamaan sitä oikeaan asiaan, sitä asiantuntemusta. Ja semmoinen ikään kuin asiantuntijamainen niin kuin tapa viedä asioita eteenpäin on tietyissä kohdissa tosi hyvä. Mutta sitten se, mitä sä voit opetella, on se ikään kuin, että ollaan järjestelmällisesti. Mä vien aina asioita kohti kauppaa. Mä sovin seuraavan palaverin, mä sovin seuraavan stepin. Nyt mulla on niinku fokus siinä, mä en mene takki auki tapaamaan asiakasta, vaan mulla on fokus siinä, että tässä palaverissa, tämä on ensimmäinen demo, niin mun pitää kysyä nämä asiat, mun pitää saada selville nämä asiat ja mun pitää sitten näyttää nämä jutut, jotta mä pääsen siitä eteenpäin. Ja ne on niitä semmoisia, mitä niin kuin asioita kannattaa opiskella ja kannattaa miettiä. Ja sitten se vaikein osa, niin kyllä se vaan on kaikkein vaikein luoda sitä rutiini, se toiston tekeminen. Tämähän on niin kuin teoriassa tosi helppo kertoa tällä tavalla, mutta kun sä meet sinne, vaikka mä menen huomenna aamuna toimistolle, niin siitä erottaa sen sitten sen jälkeen, kun ollaan niin kuin näissä asioissa tavallaan hyvällä tasolla, että osataan kuunnella sitä asiakasta ja keskustella ja tunnetaan tuota ja osataan auttaa, ratkaista niitä kysymyksiä, niin sen jälkeen, että se tulee se toisto ja se luodaan itselle se rutiini. Ja siihen asian itse asiassa auttaa ainoastaan se, että se on rutiini. Et sitten jos sulla joudut niin kun miettimään sitä, että maanantaiaamuna, että myisinköhän tänään, soittaisinkohan asiakkaalle tänään vai soitanko huomenna vasta, niin et soita kyllä vielä keskiviikkonakaan.
Mä oon huomannut, että se on teille seuraava viikolla, niin. Sen jälkeen sitten on mennyt niin kauan, että ei tarvi enää. Tämä on, jos ei sun leipä ole ihan suoraan siitä kaupasta Joo. kiinni, niin tämä on se kaikkein vaikein asia. Mutta siihen auttaa se, että sulla on se oikea asenne, sä haluut tehdä sitä myyntiä. Ja sit sä voit niinku myydä sen myynnin itsellesi sillä. Että tiedätkö miten siistiä se on, kun sä saat sen kaupan? Tiedätkö miten siistiä ei sekään, että sä saat kaupan, vaan että sä pystyt auttamaan sitä asiakasta. Esimerkiksi asiantuntijan roolista tulevilla niinku motivaatiotekijänä on siihen, miksi mä tykkään tehdä tätä työtä, niin on tosi paljon se, että mä pystyn auttamaan lopulta se, että mun asiantuntemus auttaa. Sä voit samalla tavalla motivoida itsesi myynnissä, että tämä mun asiantuntemus itse asiassa, kun mä kerron sitä tälle click-to-contractin ilosanomaan, niin he tulee parempia myyntituloksia, he iloisemmat myyjät. Ja niin kun, eikö se ole mahtavaa, että mä voin niin kun kertoa tämmöistä näin? Sitten kun mulla on tämmöinen asenne, että no niin, nyt mä haluan olla auttamassa, niin sehän suorastaan synti ja vääryys, että mä soita sille asiakkaalle ja kerro siitä. Nyt sitten mulla on niin kun, se ei ole se, että mahdollisesti soitan maanantaina, vaan oikeasti pitää olla, että siellä kalenterissa merkitään, nyt on se myyntihetki ja nyt mä menen maanantaina sinne toimistolle ja silloin se lähtee se homma, ei aukea Ilta-Sanomat. Ja sitten siitä tulee rutiini ja sitten sä voit saada ne tulokset, koska kylmä fakta on se myös, että myyntiä ei tule, kasvua ei tule, jos ei se ole järjestelmällistä ja toistuvaa, se myynti. Tuohon on hyvä James Clearin Atomic Habit, joka kuvaa sitä, miten niin kuin tavat syntyy. Niin hän kuvailee se silleen niin kuin, esimerkki niin kuin yhdestä roosta, joka aloitti kuntosaliharrastuksen. Se aloitti sen silleen, että se meni sinne salille, se teki vain yhden liikkeen ja lähti 3 minuutin kuluttua pois. Se teki sitä niin kuin viikkotolkulla. Mutta se mitä se teki, se loi itselleen tavan siitä, se loi myöskin identiteetin, niin mä käyn salilla. Mä oon salilla kävijä. Ja tässä on ehkä sama, että kun sä asiantuntijasta siirryt myyjä, sun pitää jotenkin häkätä se, että siitä tulee tapa. Joko niin, että sä teet sen kalenteriin tai sä soitat muutaman puhelun niin kuin joka päivä, että sä niin kuin pakotat, että sulla tulee se identiteetti, että mä oon myyjä enkä toimitusjohtaja, joka hoitaa pako edessä myyntihommia. Niin. Aivan loistavasti määritetty. Tähän olisi hyvä lopettaa. Kiitos Jaakko näistä huippumyyjän, voisiko sanoa, oppiaskelista. Käykää tsekkaamassa click to contract, jos olette myyntihommissa, Joo. jos näin sanoisi. Hei, kiitos yleisölle, kun jaksoitte kuunnella, katsoa ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi! Morjes!